Satamilla on velvollisuus ottaa alusten jätteet vastaan. Sitä säädellään kansainvälisesti, niin kansainvälisen merenkulkujärjestön säädöksin kuin myös Euroopan unionin säädöksin. Ja myös Itämeren alueella HELCOMilla on omia säädöksiään asiasta. Ja kaikki tämä vaikuttaa siihen, miten näitä jätteitä satamissa otetaan vastaan. Yksi tärkeä asia näiden jätteiden vastaanottoon liittyen on se maksujärjestelmä, jota täällä Itämerellä, mikä täällä Itämerellä on voimassa. Tällainen ei-erityismaksua järjestelmä, jossa alus aina maksaa satamaan saapuessaan jätteiden jättämisestä siihen katsomatta, että jättääkö jätteitä vai ei. Ja tämä on sellainen kannustin, joka tietysti ajattelimme, että ja on näyttänytkin, että toimii niin, että kun kerran maksetaan, niin sitten myös on niin kuin sitä hyödynnetään. Ne, jotka täällä säännöllisesti liikkuu satamissa, Suomen satamissa, niin tuntevat nämä järjestelmät aika hyvin. Ja se, että mitä otetaan vastaan, ne, jotka käyvät harvemmin, tulevat jostakin kaukaa esimerkiksi, niin ei aina niin hyvin tunne näitä Itämeren erityisolosuhteita ja sääntöjä. Ja näin ollen esimerkiksi harmaat vedet voi olla hyvinkin semmoinen asia, joiden jättämisen mahdollisuudesta satamiin ei niin tunneta aluksilla. Et senkin takia nämä ohjeistukset on tärkeitä, kuin myös sitten ihan ohjeistaminen satamassa paikan päällä, tällainen neuvonta. Siitä on monessa paikassa hyviä kokemuksia, että kun alus saapuu ensimmäistä kertaa satamaan, niin siellä käy henkilö paikan päällä kertomassa, että miten täällä menetellään. Ja silloin voidaan painottaa näitä Itämeren kannalta tärkeitä asioita ja kertoa siitä, että miten opastaa sitten käytännössä näissä jätteiden jättämisen asioissa. Satamat tekee ohjeistuksensa. Satamat on erilaisia ja satamien liikenne on erilaisia, niin jokainen satama laatii omat ohjeistuksensa siitä, että miten kyseisen sataman jätehuolto toimii. Minkälaisia asioita siinä huomioidaan, miten lajitellaan, missä jäteasemat ovat, keneltä voi kysyä lisää tietoja. Ja tällä tavoin ennakolta pyritään helpottamaan alusten sitten jätteiden jättämistä. Tarvitaan tietoa siitä, että minkälaisia jätteitä siellä vastaanotetaan, minkälaisia lajittelusääntöjä on kyseisessä paikassa. Eihän tällaisia käytännöllisiä asioita, jotta se sitten siihen voidaan valmistautua ja jotta se toiminta silloin, kun alus on satamassa, niin olisi mahdollisimman sujuvaa heille itselleen. Olen hyvin pitkään asunut aina rannalla ja nähnyt merta rannalta käsin. En ole veneilijä varsinaisesti, mutta se meriluonto on tärkeä. Ja toki sitten henkilökohtaisestikin meri on sellainen ympäristö, joka inspiroi ja tuottaa iloa.